Useimmiten rakennettavan tontin maapohja on paalutettava, jotta se kantaa turvallisesti kerrostalon painon. Paalutus toteutetaan yleensä teräsbetonisilla lyöntipaaluilla. Mikäli kantava pohja on syvällä, käytetään paalujatkoksilla jatkettavia paaluja. Paalutuksen valmistuttua paalut katkaistaan suunniteltavaan tasoon. Paalutuskonetta varten vahvistettu maapohja auttaa myös myöhempien työvaiheiden toteuttamista. Perustusten muottityöt alkavat, kun pohjatyöt on tehty ja murskealusta on tasainen. Jokaiselle tavalliselle anturarakenteelle löytyy helposti asennettava muottiratkaisu. Anturalinjoille laitetaan valmiiksi katkaistut reikävanteet muotin alapään sidontaa varten. Palujenvaraisen seinäanturan raudoitus voidaan koota tehdasvalmiista hakakoreista, joihin sidotaan määrämittaan katkaistut raudoitustangot. Valmiit yläpuolisen seinän tartuntakorit tukeutuvat anturan hakakoreihin ja sidotaan noin metrin välein niihin kiinni. Muotit öljytään, jonka jälkeen kevyet järjestelmämuotit asennetaan käsin paikoilleen. Muotin yläpää sidotaan sidepultein ja siipimutterein. Betonipumpun pystytyksen yksityiskohdista sovitaan työmaan kanssa. Ennen pumpun pystytystä on huomioitava pumpun käyttäjän ja lähiympäristössä olevien työntekijöiden vaara-alueet. Pumpun käyttäjän työpaikan tulisi sijaita niin, että katsekontakti säilyy sekä valutyöntekijöihin että betoniauton kuljettajaan. Työmaan on varmistettava maaperän kantavuus betonipumpulle ja betoniautolle sekä betoniauton esteetön pääsy betonipumpulle. Pumpun pystytyksestä tehdään pöytäkirja. Ennen betonoinnin aloitusta työmaa tarkastaa kuormakirjasta toimitettavan betonin laadun. Nykyisin käytössä olevat vähähiiliset betonit sopivat hyvin anturoiden ja perustusten betonilaaduksi. Anturoiden betonointi tehdään yleensä pumppuvaluna. Betoni on valun jälkeen aina jälkihoidettava suojaamalla. Perustuksen vierustäyttö tehdään sepelillä, jonka voi kätevästi levittää betoniautosta hihnakuljettimella. Seinämuottien pystytys alkaa nurkista. Ensin pystytetään työmuotti, joka tuetaan vino- ja vaakatuin olemassa oleviin rakenteisiin tai erillisiin betonipainoihin. Muotin keskelle jäävä väli sovitetaan filmivanerilla ja tuetaan teräsjäykistein. Seinät voidään raudoittaa tehdasvalmiilla erikoisverkoilla tai kuten tässä, rullaraudoitteista työmaalla kokoonpannuista seinänraudoituselementeistä. Tällöin X- ja Y-suunnan sisäpinnan ja ulkopinnan raudoitusmatot rullataan vuoron perään auki tasaiselle alueelle aluspuiden varaan ja hitsataan yhteen kerroksittain. Tartunnat seuraavan kierroksen seinään hitsataan kiinni pystyteräksiin 4 kohdasta. Nämä toimivat samalla seinäraudoitteen nostolenkkeinä. Seinän työmuotit asennetaan ja tuetaan pystyyn. Seinäraudoitteet nostetaan paikoilleen nostopuomia käyttäen. Tuplamuotissa on valmiina kiinni kaiteet ja työtaso. Työtason viereen asennetaan porrastorni, josta on kulku betonointitasolle. Seinän betoni voidaan valaa valusukalla varustetulla nostoastialla tai betonipumpulla. Betoni tiivistetään huolellisesti. Kun betoni on saavuttanut riittävän lujuuden, muotit puretaan. Tuplamuottiin kiinnitetään nostotarraimet, jonka jälkeen sidepultit irrotetaan ja muotit nostetaan seuraavaan paikkaan. Kun kaikki tuplamuotin osat on purettu, puretaan myös työmuotti. Muotti puhdistetaan ja öljytään aina valujen välissä. Alapohjan eristystöiden jälkeen alustalle levitetään tasaisesti sepelikerros betoniauton hihnakuljettimella. Alapohja kannattaa tehdä valmiiksi mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, jolloin saadaan hyvä alusta seuraavia työvaiheita varten. Sepelikerros tiivistetään hyvin kiviaineskerroksen kantavuuden lisäämiseksi. Välikeprofiilien korkeus mitoitetaan yleensä siten, että raudoitus tulee keskelle laattaa. Alapohjalaatta raudoitetaan joko mattoraudoitteilla tai kaistaraudoitteilla, jolloin raudoitus saadaan asennetuksi tarkasti laatan keskelle välikkeiden päälle. Työmaalle toimitettavissa raudoitenipuissa on värikoodausjärjestelmä, jonka avulla löydetään raudoitteiden asennusalue.
Jotkut raudoitetehtaat voivat mallintaa raudoitukset 3D-muotoon ja toimittaa asennusta helpottavia 3D-piirustuksia. Raudoitukseen voidaan kiinnittää lattialämmitysputkia. Alapohja valetaan lattiaan soveltuvalla lattiabetonilaadulla, joka tiivistetään, suoristetaan ja hierretään kulutusta kestäväksi pinnaksi. Portaat asennetaan valmiina elementteinä. Rakennuksen LVIS, pystykanavat, putket ja johdotukset on valmiiksi asennettu betonisen hormielementin sisään. Nämä elementit asennetaan kerroksittain päällekkäin. Holvimuottien pystytys alkaa säätämällä holvin muottituet alustavaan korkoon. Muotin aloituslohko asennetaan nurkkaan. Holvitukien päälle asennetaan alumiiniset kannattimet. Muottia voidaan säätää sekä pituus- että vaakasuunnassa. Tarvittaessa käytetään täydentäviä lisäosia muun muassa reuna-alueilla. Holvituet säädetään oikeaan korkoon. Tukien päälle asennetaan vanerilevyt. Välipohjien alapinnan raudoitus tehdään mattoraudoitteilla tai kaistaraudoitteilla, jotka asennetaan muovisten välikeprofiilien varaan. Mattoraudoitteissa on isommat aukot valmiina ja myös vinot tai kaarevat muodot voidaan tehdä mattoraudoitteita käyttäen. Kaistaraudoitteita käytettäessä holvin teräsmäärä voidaan myös helposti säätää kuormitusten mukaiseksi. Kaistaraudoitteiden asennus on huomattavasti kevyempää kuin verkkoraudoitteiden käsittely. Reunahakakorit ja tuentapukit tukevat laatan yläpinnan raudoitusta työn aikana. Ennen laatan yläpinnan raudoitusta asennetaan parveke-elementit ja laattaan tulevat LVI-putket ja sähköjohdot. Laatan yläpinnan raudoitus tehdään vastaavasti kuin alapinnan raudoitus. Holvien betonointi tehdään useimmiten pumppaamalla. Kerrostalojen holveihin käytetään suurin osan kohteeseen menevästä betonista, joten betonin valinta on tärkeä työvaihe. Betoni valitaan suunnittelijan antamien rajoitusten puitteissa yhteistyössä työmaan ja betonitoimittajan kesken. Betonilaadun valintaan vaikuttaa oleellisesti säätila ja työmaan tavoiteaikataulu. Esimerkiksi talvivaluissa voidaan käyttää nopeammin kovettuvia betonilaatuja. Viime aikoina käyttöön on otettu vähähiilinen betoni, jonka avulla betonista aiheutuvaa ilmastokuormitusta voidaan oleellisesti vähentää. Työmaan valmisbetoni ja kiviainestoimituksia voi seurata reaaliaikaisesti mobiilisovelluksilla. Betonin valinnan ennakkosuunnittelua ja valun jälkeistä betonin lujuuden kehityksen reaaliaikaista seurantaa voidaan tehdä siihen kehitetyillä tietokonejärjestelmillä. Betonitoimitusten kuormakirjojen tiedot ja kuvat ovat saatavissa digitaalisesti esimerkiksi asiakasportaalien kautta. Kun betonilaatta on saavuttanut purkulujuuden, puretaan holvikasetit ja niskapalkit. Julkisivun muuraus aloitetaan asentamalla telineet. Yleisimmin käytetty telinetyyppi etenkin lämpimänä vuoden aikana on mastoteline. Talviaikaan suositaan yleensä kiinteitä telineitä, joilla saadaan aikaan parempi sääsuoja. Tiililetkat puretaan työmaalle rekan perälaitannosturilla tai trukilla. Tiiletkojen varastointia varten on työmaalle varattava tasainen ja hyvin pohjustettu varastointipaikka. Tiilet on hyvä suojata peitteillä riippuen sääolosuhteista. Sokkelin päälle asennetaan ylös taivutettu kumibitumikaista. Seuraavaksi asennetaan tiilisiteet, lämmöneriste ja tuulen suojalevy. Kerrostaloissa tiilisiteet ovat yleensä niin sanottuja liikkeen sallivia sankasiteitä. Ensimmäisestä tiilikerroksesta jätetään muuraustyön ajaksi joka 4. tiili pois. Muuraustyö tehdään viistemuuraustekniikalla, jolla vähennetään laastikokkareiden putoamista ilmarakoon. Tiilisaumaan asennetaan tarvittavat kutistumaraudoitteet ja saumat viimeistellään esimerkiksi saumaraudalla. Lopuksi puhdistetaan ilmaraon alaosa laastikokkareista ja laitetaan puuttuvat tiilet paikoilleen. Joka 3. pystysauma jätetään tuuletusta varten avoimeksi. Muurauksen ilmaraon leveys on kerrostaloissa normaalisti noin 40 mm. Kulmaohjureissa olevaa linjalankaa nostetaan työn edetessä varvi kerrallaan. Kerrostalotyömailla laasti on yleensä varastoitu suursiiloihin. Laastipaljut ja tiililetkat siirretään muurauspisteeseen ja asetetaan telineelle sopivin välein muurausta varten. Ikkunan ylityksiin käytetään esivalmistettuja tiilipalkkeja.
Konsolipalkkijärjestelmä toimii tarvittaessa kantavana rakenteena sen yläpuoliselle muuraukselle. Konsolin kannatettu palkki ja sen yläpuolinen muuraus erotetaan muusta muurauksesta liikuntasaumoin. Lopuksi kaikkiin liikuntasaumoihin asennetaan saumanauhat ja kittaus. Suositeltava liikuntasaumaväli kerrostaloissa on noin 15–18 metriä. Perinteisten paikalla rakennettujen talojen elinkaari on pitkä. Hyvin ääntä eristävät rakenteet ovat pitkäikäisiä ja energiatehokkaita sekä huoltovapaita vuosikymmenien ajan.